Kuulosti ihan kuin olisi ollut niinku shotboltti tai jotain. Joo, niin oli. Jos on se taempitalo, niin eikö se ole bossitalo ja sit toi taempitalo? Taitaa olla joo. Tai siis onhan tääkin, mut sieltä pääsee enemmän kuulu. Okei. Okay. Toi talo. Mä ajattelin, että se olisi niinku... Aa, ei vielä se kuulu noin kauan, kaukaa. Se on jossain lumberis. Mut bossi on täällä. Aha. Okei. Okay. Hajokaa, että mikä fucking talo se on nyt. Wow. Meneekö bossi? Mä voin bossin tappaa. En suosittele tulemaan sisään ainakaan vielä. Tulee joku konseptioon ja opetustoon. Eiku niin, sulla ei ollu vissiin bowie. Tulee poisoniin. Why are you running? Sen verran pois on nyt bossita tai itsensä. Oh, täällä on blueprintti. Yes. Laita tähän oveen se piikit. Ei ollu meidän korpi. Joo ei. Joo ei. Lausvesti, aika lähellä. Taitaa olla tos niinku alapuolella, maan tasalla. Joo, vähän siitä eteenpäin. Siitä 30 metriä eteenpäin, niin oli jo tyyppi. No vittu, puskee jo meikä. Tuolla liikkuu joku. Joo, vähän kauempana. Aa, tossa punainen tynnyri, mä räjätä sen. Ja nyt on lähellä. Siellä on missä oli piikit? Mä tuun taloon. Löykö täällä pääovella? Ei siinä ovella. Tässä sivu. Miks se ei osunut? Se on lähellä. Tässä on etuovella oli äsken. Niinku meletti tohon. Aha. Tässä on. Oli ainakin. Ei vittu! Saaks nopeasti nostettu? Mä katon sinne oveen. Takanakin. Ne laittu Dark Satcher ja vittu räjäytti sä. Ah, fuck. Ovi! Osu! Taki! En, mä osun. Mäkin downon. Se varmaan kuoli siitä. Tulee ylhäältä.
pakko reloada. Pommi. Ohi vitusti, alhaalta tulee, rajoitti ove. Tuo, tuo. Laitoin poisonit siihen päälle. Joo. Oliko se friendikin siellä, se yksi niistä? On. Joo, on siellä, sama kohta, sama kohta. Osuin, kuol. Vittu, mä rekkasin ihan vitun kuusunut. Sama kohta. Joo. Naatti meihin. Joo, sen kaksi. Se vissi on siellä vähän alempaa se kaveri. Joo, se naarittaa. Vittu mä jään jumiin. Pistää. Taasko. Joo, siellä alhaalla. Osuin, osuin. Joo, nortti. Se kuolee räjähdykseen siis? Ei, se on niinku yks HP. Mä osuin sen Sparksin kanssa. Onks valmis? Se meni poispäin tästä näin. Joo. Sinne saa westiin päin. Poltetaan se korpse. Joku hetkinen, siinä on yski. Yski. Reloadan taas. Sama kohta, sama kohta. Äsken. Tässä menee vähän taaemmas taas. Otti joo. Onks se siellä alhaalla vielä? Joo, saatti. Ei vittu! Joo, joo. Sieltä ei alla suoraan. Fuck. Sillä, joo, Sparks, se polttaa, mutta fuck. Joo, mä kuolen kokonaan. True wall. Okei. Okay. Juoksee pois. Joo. Joo, piikkoa. Se oli siilannut. Kuol, nice. Jätkällä on yhtä paljon HP kuin mulla. Lol. Joo, ei näy muit. Meni sinne se yks. Vittu, jos mä olisin muistanut ottaa tähän vitun fucking oikeet ammot, niin se olisi kuollu. Way. Siinä on muuten sit niitte kahden rummin päällä toi yks konsertaansa. Joo. Tule uudet, tule uudet, tule uudet. Joo, saltti. Saltti isti. Koko uus. Tulee ole ihan vitun kiva taistella näin paljon HP. Osattu. Okei, okay, mä räjäytän niin paljon kuin pystyn. Oh fuck, yks oli siellä sivummas. Siellä niinku oikeenpäin päin. Mä sain yhä. Yksi jäi, yksi jäljellä. Jossain tuolla. Se on tuolla. Saaks se nostettu? Ei kun niin. Joo, ei. Nosti. Oi vittu. Fuck, vittu se ei osunut siihen tuolla. Siit niin. Nice. Naatittaa. Nosti. Nosti taas, vittu. Vittu. Vittu sitä on. Vittu noin juoksee. No! Fuck. OG last man. Nice. Noin. Kyllä. Tuona pohjat. Siis on... Alha, alha! All shit! All shit! Nice. Mitä vittu? Bro. Last man. Pistää palaa, jos pystyt. Flare.
Se meni. Joo, eikö sen just näkynyt siinä? Aa, vittu revive. Joo, vittu vesi saatana, voi vittu. Laittaa kaikki yhteen HP:sään. Okei. Okay. Mä tulee. Katon, joo mä katon. Se mä fragoan sen. Varoka, älkää menkö sinne alas. Ne vittu rottaa ole ihan vituus. Raidi. Siinä on poisoni varapposessa. Kuo... Hakkasi se. Vielä yksi. Olisiko siinä kaikki? Ei. Yksi vielä. Tulee. Fuck! Reloada! Mele... Nice. Se oli siinä. I mean, easy game, right? Easy game. Ei tarvi HP, jos voittaa vaan. Vittu tää on kaikilla yksi polkki jäljellä. Eikä ne ottanut bountia vielä noi tyypit? Tuliko ne tänne vaan? Ne tuli tänne. Voi vaan olla, että nää tappo bossin ja lähti juokset tänne. Joo. Huhhuh. Jumalauta. Tuo olis dumdum. Fuck. Dumdumeista tulee sellasia hammoja, että niitä löytyy pelkästään. Joo, mä kuulin sen eilen. Vitu surullista, bro. Mut se oli vaan joissain asioissa, joihinkin se vielä jää. No, se on kyllä totta. Siinä taisi olla joku... No, onks toi Peacemaker of Scottfield? Se on ammoboksi. Mulla on ammoboksi. Hei vitsi, sanoksi, tässä. Että siellä oli? Joo, siellä oli. Tuo saa muudesta tommonen special boksi. Tässä on tää pitu. Satana. Stepti. Skinny. No, käydäks hakee toi? Fuck yeah, miten... Ei nyt voi käydä enää huono. Niin. Paitsi jos joku normaali zombi tulee meidän perseeseen. Yksi tiimi mun mielestä voi olla vielä jossain. No joo, voi olla. Okei, okay, tää Sparks Dual Wield on kyllä ihan vitu OP. No ei nyt OP, mutta tää on kuitenkin osuus sen kanssa, mutta... Fuck yeah. So, big meathead man. Pitääks? Se sama joka tappo mut vie. Hei, siinä on myös semmonen vitu haivi. Elää pitää! Pyssaat. Osuin. Ja ohi. Näin. Oh shit, tuppas. Toinen meathead. Nice. Ja toinen haivi. Nice, vitu. Paras combo ikinä, bro. Kuolee. Nyt ei tainnut tippua. Pituus on luulista. No, ei oo mitään. Tuossa on oh PP. My god! Jos joku kaipaa. Blueprintti, jos kaipaa. Kai se on pakko. Holy shit, tänne on zombie. Älä nyt OG kuole. Ellen, mä juoksin jo karkuun. Ollaan me kaikki yhdessä baarissa? Ollaan. Hei, oliko meillä reme? Ei joo. Ei. Kuoltiin viime matsissa niitten kanssa. Yeah, true. Terminal short. Ei vittu. Malta juosta täällä metikössä, että sieltä tulee se yksi keini haulikolla.
Joo, tai sit just joku on jättänyt semmosen, no kaikessa varalta, semmonen pikku trappi tänne näin, jos mä olisin I fucking love those, bro. Tonilla oli kesällä, pari viikon kesällä mä huntista, just semmosen takia. Low HP. Sit mentiin jollekin karavaanille ihan eri puolella karttaa, kun missä oli ollut actioni ennen tota extractia käy hakee ammoa, niin sit siellä oli ihan vittulliset piikkiansat, siellä ei niinku tyyli 5 miljoonaa. Hell yeah. That's... Alta 4 unis, alta 2 viikkoa pois huntista. Nice. Lostaa huntilta. Jep. Täällä on öljyä. Nice. Nice, amerikkalaiset tulee varmaan. Okei. Okay. Kyllä, mihinkä mä voisin sitä käyttää, mutta mä voin ladata tätä Romeroa tästä. Onko se Romero? I mean, I take it. Sellainen shorty, niin voi hiukan lainata. Siinä on joku Terminus shorty siellä takaakin. Kuinka kohan monta miljoonaa ansaa näissä? Ei oo. Okei. Okay. Luulisin, että ne olisi jättänyt ansaa, jos ne olisi lähtenyt pelaamaan. No vaan. Ei oo witnessi. Joo ei. Massi, vittu menee jo sitä. Big. Onks täällä jossain military? Mutta respect, mä tykkään tosi paljon näistä lobbyista, missä porukka tulee haastaa. Joo. Se on jotenkin surullista, että niinku sä luulet, että sä oot FPS-peleissä parempi, kun mitä vähemmän sä pelaat sitä FPS-elementtiä niin. FPS-pelissä. Joo. Nyt oli hyvä matsi, en joutunut ampua yhtäkään laukauksesta. Joo, ja sit just se... Tänne sanoo... But that's the mission in the game, to extract with the bounty. Oh yes. I mean, you're I love that niinku stealth game, you... Niin. Mut sit se Dark Satchel, niin miten se toimii? Tai siis miten se saisi räjätetty niin syvälle? Mitä tarkoitat? Pystytkö se nakkaa sen? Nostaa. Mä en kuulu äsken mitään. Sanopa vaan. Ei, miten se toimii se Dark Satchel? Kun se niinku räjähti aika deepiin sinne taloon. Ja sulla oli piikit siinä oven edessä. Vai oliko sulla silloin vielä niitä piikkejä? Oli. Siis Dark Satchel on yhtä ison räjähdys kuin toi Big Boom Black Dynamite. Elikkä se on oikeesti semmonen niinku, jos sä olet vaikka tän kokosen talon sisällä. Joo. Ja se heitä keskellä, niin se osuu ihan mihin vaan. Joo. Mä en tänne ne palonta vitun veteen mee. Vitu se palaa, mut mä en osunut siihen. Joo. Fuck yeah, fucking wipe. Ne on ollut intense pelejä. Juu, älä muuta. Nyt on ollut hyvää mättöä kyllä. Koko ajan joku on yhdellä palkilla hengissä ja on 15 vihollista, mitkä pitäisi handlata. Ja ne joku puskii, dynamiitti palaa jossain, poisonit on päällä. Pitäisi ressata kaveri ihan permanentista. No siis, perus. Mä vissiin kuolin 3 kertaa permadeathiin, niin... Not so permanent AF.